Selvä. Sami, lavaan sinun. Jes. Puhuu. Moi kaikki. Olis kukaan kuullut hupparihörhöstä ennen tätä. Mä ajattelin tänään puhua siitä, että mä yrittäisin kannustaa myös tieteilijöitä joko tekemään yhteistyötä startup-maailman kanssa tai perustamaan itse startup-yrityksiä. Ojotaan vähän tässä sellaisia niin kuin ehkä väärinkäsityksiä, mitkä siihen liittyy ja ehkä tällaisia ennakkoluuloja. Mä vähän kerron sellaisesta tosi mielenkiintoisesta projektista, jota me ollaan nyt tekemässä, joka liittyy aika vahvasti näihin, mitä on tässä aamupäivän aikana puhuttu. Otsikko on Älä pelkää bisnestä. Ja yritän vakuuttaa teitä, että se ei ole mitään pelottavaa. Saattaa olla myös sellainen yhteiskunnallisen vaikuttamisen väline, jos me ajatellaan näitä viime aikojen isompia niin kuin mullistuksia, esimerkiksi sosiaalisen median palveluita ja ajatellaan vaikka sähköautoja ja ajatellaan kaikenlaisia tällaisia, ne on usein aika tällaisia niin kuin bisnesvetosia juttuja. Et se ei ole ikään kuin, ei ole olemassa sitä tutkimusmaailmaa ja bisnesmaailmaa, vaan että jos haluaa tehdä isoja vaikutuksia, niin silloin voi esimerkiksi rahoittaa omaa hommaansa aika isosti ja sillä saa ison vaikutuksen aikaa yhteiskunnassa. Mä kerron vähän nyt hupparihörhöstä. Mä oon nyt 18, itse asiassa kohta 19 vuotta yrittänyt pikarikastua. Olisiko nyt 7. tai 8. firma tällä hetkellä menossa. Ja siinä pieniä voittoja on tullut matkalla, mutta ei ole vielä sitä jokaiselle vuodenpäivälle, eli viikonpäivälle omaa Teslaa. Se on tulos kyllä. Kun mun edellinen startup, jossa mä olin yhtenä perustajana, toisena alkuperäisenä perustajana, Sofanatics, tällainen kansainvälinen jalkapallofanien palvelu, laitettiin konkkaan 2012. Sitten mä niin kuin mietin, että mitäkään mä sitten tekisin. Ja sitten marssin tuonne Evaan, tuonne elinkeinoelämän valtuuskuntaan Apusen Matin luokse, joka on mun vanha tuttu mediapuolelta. Ja sanoin, että mäkin haluan kirjoittaa tällaisen pamfletin. Mä kirjoitin sellainen niin hupparihörhö ja bisnesmies pamfletin, joka pointti oli siinä, että Suomessa suurten yritysten ja startuppien välillä ei tapahdu mitään. Suomessa ei ollut esimerkiksi tällaisia, suomalainen startup ei ollut myynyt itseään suomalaisille isolle yrityksille. Niitä ei löytynyt oikeastaan yhtään kappaletta, mikä on kauhistuttava asia liikemaailmassa, koska esimerkiksi Jenkeissä jo on ollut vuosia siis sellainen kulttuuri, että haetaan niitä nerokkaimpia pikkufirmoja ja isot firmat ostaa, koska siellä vapaassa maailmassa esimerkiksi tuotekehitys on paljon nopeampaa. Sitten siinä myös on tämä taloudellinen kannuste tietysti, että kun yrittäjä pistää firman pystyyn ja myy se jollekin miljoonilla, niin motivaatiota löytyy ehkä vähän enemmän. Rahaa ei tarvitse pelätä. Me ollaan 2013 vuodesta lähtien tehty sellaista hommaa. Se sai aikaa jonkun verran höpinää ja kiinnostusta ja lehtiartikkeleita, se mun pamfletti, se löytyy vieläkin netistä Evan sivulta. Ja sitten me ollaan etitty suurille yrityksille startuppeja, joiden kanssa ne voi leikkiä tai joihin ne voi sijoittaa tai jotka ne voi jopa ostaa. Ja tämä kiinnostus on nyt kasvanut aika paljon Suomessa, mikä on positiivinen asia. Paitsi meidän bisneksen kannalta, niin myös ihan niin kuin koko Suomen kannalta. Meidän duuni on johtanut yrityskauppoihin, sijoituksiin, kumppanuuksiin. Mutta sitten, meillä on tuossa muutama julkaisukin, noin löytyy netistä. Mutta sitten tämä, mistä mä enemmän haluaisin teidän kanssa puhua, on me julkaistiin vuonna 2015 tällainen Underwood. Tämä kaikki lähti siitä, että kun me käytettiin meidän konsulttityössä, yritettiin käyttää kaikenlaisia yritystietohakemistoja ja ne oli kaikki ihan hanurista. Niin se ei ollut niinku, ne kaikki niinku tieto niissä oli erittäin vanhaa. Siellä oli joku 1,5 vuotta vanha tilinpäätös ja sitten siellä oli joku toimiala, tietoliikennepalvelut, mutta ne ei kertonut yhtään mitään, että mitä kyseinen firma tekee tai mitä sille kuuluu. Sitten valittiin tekemään sellaista niinku omaa tietokantahommaa, mutta niin kuin aina, niin homma lähtee lapasesta, koska on tällainen digihullu. Ja siinä oli Sofanaticsin CTO Hannusen Kaitsu tuli sitten sitä devaamaan ja täytti, että mitä jos me tehtäisikin silleen, että kun tehdään joku hakemisto, jota ei kukaan ihminen ei täytä tietoja sinne.
maailmassa on koko ajan, niin kuin tiedätte, niin tietoa avataan. Apeja on auki joka päivä lisää ja lisää. Tuhannet ihmiset tekee töitä tämän tiedon avoimuuden hyväksi. Ja sieltä pystyy hakemaan helposti. Me rakennettiin maailman ensimmäinen tällainen täysin automaattinen superskaalaava yritystietohakemisto, joka siis hakee kymmenistä eri rajapinnoista tietoa ja muodostaa niistä yritystietosivuja, jotka on täysin ajantasaisia. Me käytetään sinne paljon kaikkia muodikkaita juttuja, kuten esimerkiksi niin kuin keinoälyä ja tällaista tekstin ymmärtämistä, ja tietysti avoin data on ihan ytimessä. Tämä osoittautui sen verran kiinnostavaksi, että tuossa muutama viikko sitten saatiin julkaista, että asiakastieto sijoitti meihin rahaa, jolloin nyt meillä on niin kuin sitten ihan uudenlaiset resurssit lähteä valloittamaan sitä maailmaa ja ehkä sitten ihan niin kuin tekee sitä disruptiota sinne myös meihin sijoittaneen yrityksen bisneksiin. Mitä me sitten seuraavaksi ollaan tekemässä? Seuraavaksi, miten kun nyt me ollaan tällä hetkellä pystytty tekemään siellä, että me voidaan kertoa, näyttää viimeisimmät viestit, me voidaan näyttää niin kuin viimeiset someviestit per firma, me voidaan niin kuin tehdä pientä tekstianalyysiä, kertoa mitä sille kuuluu ja kaikkea tällaista, mutta nyt me halutaan mennä pidemmälle. Ja nyt me tarvitaan ihan valtavasti apua tiedeyhteisöltä tähän juttuun. Oletteko te kuullut tällaisesta termistä kuin nowcasting? Tämä on siis... Tämä tuli vahvasti esiin mulle silleen, että mä juttelin mun kaverin Mika Malirannan kanssa, joka on Etlan tutkimusjohtaja, joka kertoo, että siellä on tällainen Joonas Tuhkuri, tällainen nuori jamppa, joka on just valmistautunut. Se on muuten siinä Citizen Mindscapessakin mukana, joka just valmistui, teki gradunsa ja sai niin kuin parhaat pisteet Vuosiaalto-yliopistossa, vai niin kuin ihan täydet. Se oli rakentanut sellaisen mallin, millä pystytään, sen löytyy netistä sellainen kuin Etla Now, joka käyttää nowcastingia, että se pystyy kertomaan erittäin täsmällisesti, mikä on tämän hetken työllisyystilanne Suomessa. Kun yleensä ne on, nämä tilastot laahaa kuitenkin vähintään kuukauden kaksi perässä, ennen kuin ne saadaan ne oikeat lukemat, niin tämä Joonas oli tutkinut silleen, että se oli ehtinyt korrelaatioita Google-hakujen ja toteutuneiden oikeiden niin kuin työttömyysasteiden välillä. Ja nyt se on rakentanut malli, jolla se pystyy kertoa tosi tarkasti, kuinka paljon Suomessa on juuri nyt työttömiä. Ja se pääsee paljon tarkempaan tulokseen kuin nämä perinteiset tavat, millä sitä on yritetty ennustaa sitä nykyhetkeä. Mä alettiin miettiä, että hetkinen, että mitäs jos tämän laittaisi myös näihin yksittäisiin yrityksiin. Mitä me voitaisiin löytää, että jos esimerkiksi ajatellaan, että kun vaikka pörssiyhtiö, jos me kaivetaan mahdollisimman paljon tätä avointa dataa, somedataa pääasiassa, ja sitten annetaan se meidän valtava datamälli sitten noille tutkijoille pureskeltavaksi, ja ne pystyy alkaa etsiä korrelaatioita sieltä, että miten voidaan esimerkiksi ennustaa Nokian myynti tällä hetkellä. Ja mitä siitä sitten voisi seurata, että yhtäkkiä tällainen niin kuin, yritysinformaatio tulisikin erittäin avoimeksi. Miten se vaikuttaisi yhteiskuntaan ja tietysti miten me tehtäisiin sille tolkuton määrä massia? Tietysti kiinnostavaa. Me ollaan nyt aloittelemassa Etlan kanssa ensimmäistä projektia, jossa niin kuin on tällainen työotsikko, joka varmaan vielä muuttuu, on tällainen kuin sosiaalisen median vaikutus yrityksen menestymiseen, taloudelliseen menestymiseen. Me nyt seurataan yrityksiä, kerätään erittäin paljon täsmällistä dataa näistä firmoista, ja sitten Etlan tyypit vertaa sitä sitten oikeisiin niin kuin toteutuneisiin talouslukuihin. Sitten sieltä saattaa löytyä, tässä tulee aika usein vähän tällainen Hannu Kailajärvi olo, kun etsii tällaista niin kuin menestyksen kaavaa, mutta niin pyritään kuitenkin olemaan silleen, että tämä olisi niin kuin jollain tavalla niin kuin tieteellisesti ok. Mä voin näyttää nopeasti teille, vilauttaa tällaisen, miltä se meidän saatte nähdä ensimmäisenä nyt, että miltä näyttää se meidän niin kuin se
data ensimmäistä versiota. Tää on nyt siis, me ollaan nyt kerätty siis pari päivää tätä, kun me kerätään hirveästi, mutta te näette. Katsotaan vaikka Nokia. Tää on muuten siis nyt kaikille käytössä tää Underwood kyllä, underwood.co. Tässä te näette, että me ollaan, me keksittiin tällainen juttu, että kun yleensä firmat, jos meet jonkun kotisivulle, niin sit siellä on ensiksi joku mietelause ja sit siellä on joku video ja sit on hirveän vaikea löytää, että mitä se firma tekee. Sit kun on tämmöinen rajallinen tila, ajatellaan vaikka mitä Nokia sanoo Twitterissä itsestään, niin silloin se kertookin aika selkeästi. Sit meillä on me ollaan kerätty aika iso avainsanapilvi, jota me voidaan antaa kaikille käyttöön. Sitten tää pystyy löytämään vähän samanlaisia algoritmeja. Sitten meillä on täällä erilaisia metriikkoja. Nokia on hyvin sosiaalinen. Se on enemmän mainstream kuin hipster. Nämä on siis sellaisia ihan niin kuin hatusta me, silloin kun me tehtiin. Tää on niin kuin proof of concept tällä hetkellä. Tää on siis ensimmäinen versio. Me siis tutkitaan CSS eli tyylitiedostosta muotifontit, kuinka paljon niitä löytyy ja sitten kahvisanojen maininnat tekstimateriaaleissa. Mutta se on niin kuin ajatus vaan, että saadaan ihmiset puhumaan. Ja sitten tuolla näkyy kuinka suosittu tässä palvelussa. Täältä löytyy myös kaikki viimeisimmät niiden päivitykset erilaisista. Nämä on kaikki siis automaattisesti tapahtuu ja päivittyy koko ajan. Ja sitten täällä on aika pitkä lista linkkejä tietolähteelle. Ja tää kukaan ei ole tehnyt mitään tästä, mutta nyt mä näytän teille sen, jos tää nyt toimii tässä PC:ssä, kun mä en ole vielä kertaakaan PC:llä koittanut. Mitäköhän mä sanon täältä nyt? Mä en ole ihan varma, saanko mä tätä toimii. No ei näköjään toimi. Mä olisin voinut näyttää teille. Mä näytän teille tästä nopeasti. Mä näytän miltä se näyttää silloin kun... Tässä näkyy ihan vähän tälle, että... Nyt meidän salaisessa maailmassa me kerätään kaikilta mahdollisilta sometileiltä kaikki mahdolliset viestit, kaikki mahdolliset reaktiot, niiden reaktioiden määrä, niiden... Käy näyttää videolla. Joo. Mä en tiedä, pystyykö tätä mitenkään näkee. Siis me kerätään ihan kaikki somedata tällä hetkellä, joka ikiseltä päivältä, joka ikiseltä firmalta, joka tuolla on tällä hetkellä. Ja me... Siltä pohjalta me tarvitaan ensiksi, tässä oli kova homma, että me saatiin tämä aikaiseksi. Sitten me voidaan antaa sitä dataa muille. Siitä muodostetaan noita mittareita, joilla olisi niinku oikeasti jotain merkitystä, eikä ne olisi sitten just tuollaisia niinku, hipsterimittareita. Ja sitten siitä voidaan katsoa sitten, että mistä löytyy ne korrelaatiot. Me voidaan myös hakea, me haetaan myös esimerkiksi niinku patenttitietokantoja. Meillä on periaatteessa ideana on se, että jos joku tutkija keksii jonkun apin, mistä se haluaa sitä dataa, niin meillä menee siihen muutama tunti ja me avataan, että sen jälkeen meillä tulee sitä dataa. Ja tämä on niinku sellainen suuri visio, mitä me nyt yritetään tässä toteuttaa. Tietysti aivan... Mistäkö mä pääsin tänne? Ja niin kuin startup-maailmaan kuuluu, niin me halutaan muuttaa täysin koko maailmaa. Ja me halutaan niin kuin muuttaa esimerkiksi se, että miten pörssiyhtiöihin sijoitetaan yhtäkkiä jonkunlaiseen dataan pohjautuen, eikä tällaiseen niin kuin, pörssikursseihin ja muihin joukkojusteria käyriin perustuen. Tässä on tällainen pieni kaavio. Tämä on siis meikäläisen tekemä ja tässä on varmasti paljon kaikkia virheitä ja muotoseikkoja, mutta miten me niin kuin nähdään se, että meidän Underwoodista tulee tällainen niin kuin laboratorio, jossa tutkitaan sitä, että minkälaiset erilaiset tekijät, joita voi niin kuin netistä löytää, vaikuttaa yrityksen menestykseen ja sitten me voidaan tarjota ihmeellisiä mittareita siitä, että kuka tahansa, periaatteessa niin kuka tahansa pystyy näkemään minkä tahansa yrityksen analytiksiin, mikä on aika silleen, sitä sinänsä, kun ei ole itse taloustieteellinen, niin sitä pystyy ehkä uskoa tähän enemmän. Mutta ollaan juteltu paljon kaikenlaisten niin kuin pankkiirien analyytikkojen ja muiden kanssa, ja ne sanoivat, että joo, näin se pitäisi tehdä. Tämä on jotenkin ihmeellinen paikka, ja sen takia me tarvitaan hirveästi apua teiltä, jotka
oikeasti tästä tätä ymmärtää. Mennään nyt sitten siihen, että voidaan, jos teitä kiinnostaa, niin jutellaan Underwoodista enemmänkin vaikka tämän jälkeen. Mennään siihen, että mikä oikein on startuppi. Voisiko joku sanoa jonkun niin kuin, vai mitä te ajattelette, mikä on startup? Haluaisi joku sanoa? Nuori yritys, joka pyrkii kasvamaan ja mullistamaan maailman. Hyvä. Onko jollain muulla vielä joku? No sitten meikäläinen jatko. Lähdetään ehkä siitä, että mikä startup ei ole. Tosi monet ajattelee, että startupit on kaikki jotain tällaisia nettifirmoja, joissa nuoret hupparityypit sitten tekee uutta Facebookia tai jotain, joku pelifirma, jossa niinku karvaset pallerot pomppii jossain mobiiliruudulla. Ja se ei enää nykypäivänä onneksi ole se pointti. Viime aikoina niin kun on muuttunut melkein enemmän kuuliksi ratkaista todellisen maailman isoja ongelmia. Ja, niin kun, ja myös atomit on alkanut kiinnostaa enemmän kuin bitit. Jos ajatellaan muutama tällainen niin kun suomalainen esimerkki, niin on esimerkiksi tällainen kuin Indoor Atlas. Oletteko te kuullut sellaisesta firmasta, oululainen firma? Se on kehittänyt tällaisen systeemin. Ja se on ihan puhtaasti tieteeseen perustuva, kun on sisätilapaikannus, jossa siis yritetään paikantaa ihmisiä tai esineitä jossain isossa tilassa. Se on yleensä perustunut sellaiseen, että sinne laitetaan kaikenlaisia majakoita ja sitten niin kuin yritetään niillä niin kuin peilata näitä esineitä. Mutta ne on kehittänyt sellaisen systeemin, että ne kartoittaa maapallon magneettikentän sen rakennuksen sisällä ja siltä pohjalta pystyy niin kuin paikantamaan erilaisia esineitä ja ihmisiä. Ja ne on nyt tehnyt miljoonaluokan sopimuksia ympäri maailmaa ja ne on kerännyt siis viimeksi muistaakseni 15 miljoonaa rahoitusta siihen. Toinen esimerkki, oletteko te kuullut sellaisesta kuin Enevo? Enevo on erittäin cooli firma, joka ei ole yhtään niin kuin Facebook tai Angry Birds. Se laittaa sellaisia pikkusia pökäleitä tonne roskisteen sisään, jotka on antureita eli sensoreita, jotka kertoo, kuinka täynnä se on se roskis. Ja se taas johtaa siihen, että nämä roskakuskit tietää, niillä on oma päätös siinä, ne tietää, että minkälainen täyttöaste on tällä kyse näillä roskiksilla, jolloin säästetään aika paljon turhaa ajoa ja asiakastyytyväisyys kasvaa. Se on ikään kuin tällaiset, niin kuin, mä oon puhunut paljon siitä, että tällaiset niin kuin, ikään kuin tylsät asiat, ja sellaiset asiat, joissa tarvitaan oikeasti jonkun alan asiantuntemusta, niin ne on niitä seuraavia menestysstartuppeja. Ne ei ole enää niitä bittihörhöjen nettipuuhailuja, vaan että ne liittyy joka ikisen teistä myös tutkimusalueeseen. Sieltä varmasti löytyy joku mahtava juttu startupeille. Suomella on ollut pitkään muutaman vuoden jo niin kuin Suomen suurin high-tech-vientiala. Tiedättekö mikä se on? Se on terveysteknologia. Se ei ole mobiili. Se on, ja tänne on tullut esimerkiksi tällainen GE Health, on perustanut tosi ison startup-keskuksen Vallilaan, kutsuvat sitä Silicon Vallilaksi. Siellä on paljon just terveys- ja lääketiede ja tämän puolen startuppeja olemassa. Onko startupit sitten nuorten puuhailua? Tämä on myös sellainen, että jos katsoo mediaa, niin siellä näkyy aina Miki Kuusi ja sen kaverit, jotka on posket rusopunaisena koodaa jotain. Jenkeissä tehtiin just tutkimus, että menestynein startup-yrittäjä on noin 40-vuotias, jolla on 6-10 vuotta kokemusta joltain tietyltä alueelta. Startuppeja pidetään myös, liittyy vähän tuohon nuorten puuhailuun, pidetään myös söpöinä. Mutta jos me ajatellaan tätä disruptiota, ei todellakaan ole söpöjä. Joku, ajatellaan vaikka joku Uberi, joka tietysti sai poliisinkin heräämään Suomessa. Se haastaa perinteisiä rakenteita, niitä totuttuja juttuja, mitä on, mitä on, mitä on,
missä on jo paljon rahaa ja missä on paljon ihmisiä ja paljon menetettävää, paljon työpaikkoja menetettävää. Startupit on itse asiassa vaarallisia. Onks startupit sitten onnen onkijoita, jotka miettii pelkkää rahaa? Se on myös yksi sellainen, jota monet ajattelee, että tota noin, joo, pelkästään rahan takia. No, mun kyllä pitää sanoa, että itse olen nyt tätä melkein 20 vuotta tehnyt, enkä vieläkään ole tehnyt hirveästi rahaa, niin ei ehkä kannata. Että olisi kannattanut mennä ainakin oikeasti töihin, mutta hauskaa on ollut koko matka. Yksi juttu kanssa, mikä startuppeihin liittyy, että ajatellaan, että startupit jotenkin äärimmäisen idealisteja. Startupit on idealisteja. Startupit haluaa isolla tavalla muuttaa maailmaa. Ajatellaan vaikka jotain Elon Muskia, joka haluaa oikeasti hyökätä öljybisnestä vastaan. Ihme, että se on vielä hengissä, kun öljyvarastot on täynnä ja näin. Mutta se, että seuraa sydäntäsi ja raha seuraa perässä, niin mä kyllä siihen ihan usko, että kyllä se on myös aika paljon sellaista aika rankkaa puurtamista ja koko ajan niin kuin pettymysten sietämistä, koska aina menee pieleen, kunnes lopulta onnistuu. Sitten toinen tällainen juttu, mitä monet puhuu, että teknologiayrittäjät on uusia tämän ajan rokkitähtiä. Se ei ole ihan niin, koska startup-yrittäjistä maailmalla 93% esimerkiksi on miehiä. Ja sijoittajista 97%, että esimerkiksi ne juhlat, ne startup-kemut, niin ne on kauhean hauskoja. Mutta mikä sitten startup oikeasti on? Siis tästä on kaikenlaisia sellaisia niin kuin kaaviokuvia, mitä se on. Ja sitten on kaikenlaisia hienoja amerikkalaisten Steve Blankien teorioita ja muita. Ja mä oon tätä miettinyt tosi paljon. Ja musta hyvä toi ensimmäinen sana väline. Just Kuusen Miki sanoi yhdessä. Itse asiassa samassa, missä tuli tuo loppu myös toisen suusta, oli se, että tässä niin kuin uuden sukupolven yrittäjä, niin se startup-yritys on väline, että on joku juttu, mitä haluaa tehdä. Ja jos sen tekemiseen tarvitaan yritys, niin sitten se perustetaan. Mutta se ei ole ikään kuin sellainen, kun meillä on helposti perinteinen yritysajatus on ollut se, että se on sellainen stressipallo jalassa, josta ei sitten päästä ikinä irti, koska se, jos se menee pieleen, niin sitten joutuu häpeään ja sitten sitä omaa stressiä lievitetään rotari-illoissa ryyppäämällä konjakkia kavereiden kanssa ja lihomassa ja perhettä laiminlyöden. Se on vähän eri asia. Tällainen Nina Ignatius, jolla on tällainen Bay Bamboo startup, joka tekee keskosille vaatteita, koska sillä itsellä oli keskoslapsi. Ja se täysin, että niitä on hirveän huono pukea ja niissä on kaikkia hiertäviä saumoja ja kaikkea, ja se perusti sitten siihen yritykseen. Se sanoi myös sellaisen, että se on tässä samassa, oltiin jossain paneelikeskustelussa, että se on yritys tai esimerkiksi väline, jolla tehdään asioita, joita kukaan ei ole ennen tehnyt. Se on musta aika hienosti sanottu. Startup on myös riskiyritys. Kerro ihan omakohtaista kokemusta tässä, joka todennäköisesti kaatuu. Se on hyväksyttävä sekä sen, joka sen startupin perustaa, että niiden rahoittajien, että niiden työntekijöiden ja kaikkien, jotka siihen liittyy. Ja todennäköisesti menee pieleen. Koska siihen että se sisältyy myös se, että se voi myös onnistua valtavan hienosti. Koska se tekee just jotain, mitä kukaan ei ole ennen tehnyt. Toi, mikä mua eniten on ajanut tässä startup-yrittämisessä, on se, että startup on oikeasti innostusta ihmisten kanssa, joista pitää, jotka sä oot itse saanut valita. Ja teillä on oikeasti yhteinen juttu, mitä te teette ja intoilette. Esimerkiksi toi Underwood, niin nytkin koko ajan meidän Slacki laulaa tuolla viikonvaihteet ja illat ja kaikki, koska kaikki saa koko ajan jotain ideoita ja se tunne on ihan mieletön. Siinä ei ollut se nopeus ja se kaikki, se into ja ne mahdollisuudet. Niin mä oon esimerkiksi kaikista mun firmoista, niin mä oon erittäin ylpeä. Ihan vaan sen takia, että siellä on ollut mahtava tiimi, joka on onnistunut tekemään mahtavia juttuja, vaikka se nyt ei ole ihan sitä lopullista niin kuin menestystä aina saavuttanutkaan. Se on myös tuhoava voima, niin kuin puhuttiin, jos aikana disruptio. Nämä kaavut tuntuu vähän pehmeiltä teille, kun te olette tieteilijöitä. Mennään sitten näillä. Startup
maailmaan. Siihen liittyy kyllä tämmöinen, niin kuin, ehkä tämmöinen milleniaalinen ajatus, että se on enemmän merkitystä eikä palkkaa. Ja ne, jotka perustaa startup-firmoja tai menee niihin töihin, niin niille se, että ne haluaa tehdä jotain isoa. Ne on myös sitoutumiskammoisia ja myös tämmöinen niin auktoriteettinen niin kuin meininki jotenkin tuntuu lähinnä niin kuin vieraalta ja naurettavalta itsestä. Tässä on muutamia sanoja, mitä startupit ei oikeastaan ole. Digitalisaatio. Digitalisaatio on niin kuin periaatteessa tapahtunut jo 25 vuotta sitten, että se ei niin kuin, että jos nyt alkaa sit höpisee esimerkiksi jossain, niin, kuin, niin se on aika myöhäistä. Asiakaslähtöisyys on tietysti tällainen muotisana myös varmaan niin teidän niin kuin tutkimusmaailmassa. Joo, totta kai, siis tietysti, se on niin kuin päivän selvää, että niin kuin jos sitä pitäisi sanoa, niin se on vähän outoa. Useinkaan, mutta toisaalta sit asiakkaat ei kannata kysyä, että niin kuin, mitä sä haluaisit, koska niiden ideat on yleensä tosi perinteisiä ja tylsiä, vaan niitä pitää mitata. Trendejä pitää luoda eikä seurata. Mä en tiedä yhtään startuppia, jolla olisi määritelty jotkut arvot. Niin kuin me, suurimmalla osalla niin kuin isoista yrityksistä on määritelty sellainen niin kuin arvolista. Se kyllä lähtee ihan niistä ihmisistä itsestään. Varmaan voi olla joku Googlen alkuperäinen, että älä ole paha tai ilkeä, voi olla joku sellainen arvo, mutta se niin kuin lähtee enemmänkin siitä yhteisöstä, niin on myös tyhjää sanaa. Startupit ei tee ikinä hankkeita. Hanke on aivan siis hirvittävä asia. Sitten tulee jotenkin sellainen mieleen, että se on niin kuin sellainen, jossa puuhaillaan ja säädetään jotain. Ja sitten kaikki jotenkin suorittaa joku tehtävä silleen just semisti riman yli hypäten. Ja sen jälkeen sitten syntyy joku raportti. Pahinta on pilottihanke, koska siinä ei tarvitse mitenkään onnistua. Sehän on semmoinen, niin kuin, että tämä on semmoinen, että tässä vaan pilotoidaan jotain ja tässä niin kuin kaikki vetää ihan vasurilla. Näitä startuppeja ei oikeastaan, niin kuin, aika hyviä ei varmastikaan saa osallistumaan pilottihankkeisiin. Myös projekti on myös vähän sellainen juttu, että se on sellaisessa niin kuin, ehkä startup-näkökulmasta vanhanaikaisemmassa maailmassa, niin se on joku sellainen juttu, johon määrätään jotain ihmisiä ja kaikki tekee jotain ja sitten niillä on vähän outo olo siinä ja sitten se jotenkin päättyy ja sitten kaikki on silleen epämääräisesti pettyneitä sen projektin jälkeen. Startup on niinku yksi projekti, koko juttu. Se on yleensä kapean alan juttu, niin sitä voidaan sanoa projektiksi. Esimerkiksi meidän toi Underhood-homma, niin siinä me etsitään sitä niin kun korrelaatioita sosiaalisesta mediasta ja muista avoimista datalähteistä, jotta me voitaisiin näyttää yrityksen niin kun menestymisen mahdollisuuksia niin kun reaaliaikaisesti. Ja sitten me vaan etsitään eri suuntia ja epäonnistutaan 1000 kertaa ja sitten muutama kerran onnistutaan ja sitten jotain saattaa tuntua. Siellä, niin meillä ei esimerkiksi ole projekteja siellä sisällä. Koska varsinkin jos joku johtaa jokin raporttiin, niin morjesta pöytä. Sanoja, joita mä liitän tähän startup-maailmaan, on esimerkiksi innostus. Just se, että mikä on saanut mut ainakin jatkuvasti uudestaan perustaa uuden firman. Se on oikeasti mahtavaa. Mä oon ihan narkkari siellä. Ketteryys, joka on tällainen tietysti yksi muotisana, mutta startup-maailmassa se ehkä on puhtaimmillaan, että siellä niin kuin ihan aidosti tehdään niin sanottua liiniä kehitystä. Kokeillaan, vaihdetaan suuntaa, kokeillaan uudestaan, testataan, mitataan, katsotaan. Siihen liittyy ketteryyden kaveri on tuo keveys. Ajatellaan vaikka jotain superselliä, jossa on niitä muutama hengen tiimejä, jotka perustavat jotain kehittää jotain pelejä. Koska se keveys on se, joka se, jos siitä tulee sellainen iso organisaatio, ajatellaan vaikka jotain Roviota, joka meni vähän siinä mielessä pieleen, että kun ne tuli menestykseksi, ne kasvoi muutama 10 tyyppi firmasta melkein 1000 hengen yhtiöksi, jonka jälkeen ne muut korporaatioiksi, niin katosi sekä ketteryys että keveys. Niin se on tärkeä säilyttää. Sitten tuo mahdollisuus on tietysti aina se, joka siellä siintää siellä jossain horisontissa. Niin kuin tässä mä oon nyt aivan varma, että tällä Underhoodilla me tehdään miljardit ja muutetaan maailmaa. Ja selkeys. Selkeys on yksi sellainen tosi,
tosi tärkeä juttu. Pitää tietää, mitä tekee. Supercell esimerkki, Panse Ilkka sanoi just jossain, kun se puhui, että niillä on usein palvereja, joissa ne vaan listaa asioita, mille ne on sanonut ei. Ja se on sen, sillä se on pysynyt tiukkana ja hyvänä firmana, joka tekee yhä edelleen tulosta, niin sanoo koko ajan ei. Tässä on sellaista pientä niin kuin kaaviokuvaa, että tämä ei enää ole ihan leikkiä tämä startup-homma. Tässä näkyy, miten kävijämäärät Slushissa on kasvanut. Ajatellaan tästä Suomen ainut unicorn, eli tällainen yksisarvinen Supercelli, niin sen liikevoitto oli toissa vuonna, kun viime vuoden lukuja oli tullut, oli saman verran kuin Lahden kaupungin koko budjetti. Sen liikevoitolla oltaisiin maksettu kaikki Lahden kaupungin kulut. Se on aika uskomatonta, missä mittakaavoissa me mennään. Tällä hetkellä on tapahtumassa paljon isot yritykset ja startupit ja myös tiedeyhteisö toivottavasti koko ajan enemmän ja enemmän niin pääsee yhteen. Tämä on Kauppalehdestä, kun Reijo Karhinen oli päässyt käymään Slushissa, niin se kertoi, että mikä ei muuttanut sen maailmankatsomusta. Tietysti tuossa voi ajatella, että ajaa ihan oikeasti, kun et päivän kävit Slushissa ja se oli niin kuin iso asia, mitä sulla on tapahtunut. Mitä sitten startupit ja tieteilijät? Mä tein eka tällaisen mörkökalvon niin kuin siis ihan omista lähtökohdista, niin varmaan on ihan väärässä ja näin. Mutta että mä mietin sen niin kuin pelkoja, uhkeja ja ennakkoluuloja, mitä voisi ehkä olla tässä maailmassa. Ehkä tieteilijät ajattelee startupeista meistä, että tässä on nyt tällainen urpo, joka ajattelee vain rahaa. Mä en ylipäätänsäkään usko siihen, että kukaan ajattelee vain rahaa, koska eihän sellaista voi olla, vaan että ehkä siinä voi... Mutta se on ehkä yksi tällainen, mä en kommentoikaan, jos niinku... Sitten toinen juttu on, että halutaan pikatuloksia laadun kustannuksella. No, mulla on siitä esimerkki. Tiedätkö, mikä tää on? Tää on valkee. Valkee korvavalo. Joka on siis niin kuin, joka nyt epätoivoisesti yrittää todistaa omaa tieteellistä... Tämä vakuuttaa, että siellä on tieteellistä pohjaa, mutta ne alkoi markkinoimaan tätä ennen kuin tutkimukset oli valmiin. Ja siitä tuli aikamoinen meininki. Ja siitä haluttiin nopeasti pikatuloksia ja muita. Jenkeissä on aika isosti toi startupit on alkanut ostamaan parhaita. Esimerkiksi niin kuin Uber ostaa, koska se on järjettömän, siis niin kuin, se ui rahassa, niin se ostaa jotain niin kuin, robotiikan huippututkijoita siis niin kuin omaan tiimiinsä. Ja se taas vaikuttaa siihen, että tämä niin kuin avoin tutkimus kärsii, koska huippututkijat menee sinne tekemään jotain tuotekehitystä. Startup-tyypit voi ehkä ajatella tieteilijöistä, että tieteilijät on tässä niin kuin hitaita puuhastelijoita, jotka säätää jotain omaa tutkimusta ja sitten siitä tulee joku jonnekin, jota sitten 10 ihmistä lukee. Sitten toi, että ehkä tämä ennakkoluulo on kans, että niin kuin, tutkijat sun muut ehkä pelkää bisnestä. Mutta mä näen sen, että bisnes ja maailmanparannus pystyy olemaan yhdessä. Isot mullistukset tapahtuu kuitenkin sitten silleen, että siellä on rahaa takana. Ja teitä tarvitaan todella paljon siihen, että te pidätte siis niin kuin tämän bisnesmaailman aisoissa. Todellisesta maailmasta vieraantuneet olmeja, no joo, anteeksi. Mutta tässä on kyllä mahdollisuus, taas tuli toi lintu tuohon lentelee, niin että supertähtiä siis voi oikeasti levittää siivensä niin kuin perustamalla firmaa ja saamalla valtavat resurssit taakseen, jos on tutkija. Voi tuossa sama selkeys, nopeus, tulevaisuus. Mä mietin muutaman tässä, että miten niiden startuppien kanssa sitten ollaan, että tietysti kannattaa silleen, teitä tarvitaan siihen, kun maailma on monimutkainen ja vaikea. Ja teidän pitää muistuttaa koko ajan siitä. Koska sillä me niinku ymmärretään, mutta sitten kunnioitusta tarvitaan molemmin puolin, uskallusta innostua. Ja tämä ajatus, ehkä joka liittyy tämän päivän teemaan, että jos on joku oletus, niin saattaa muuttua sitten, niin se saatetaan todistaa nopeastikin.
se altistetaan varsinkin ison datan kanssa leikkiä. Ylipäätänsä niin tähtäimessä kannattaisi olla laatu ja teho mun näkemyksen mukaan. Pyydän teitä kanssa ehkä miettimään, että minkälaisen yrityksen itse perustaisitte siltä pohjalta, mistä tiedätte eniten, mikä teitä eniten kiinnostaa. Mitä te mietitte illalla, kun te menette nukkumaan? Siitä voi saada oikeasti ison bisneksen. Tämä kenttä aukeaa koko ajan. Se ei ole enää sitä pelejä ja uutta somea. Viimeinen ajatus, minkä mä haluan jättää teille, on disruption ajatus. Kaikki varmaan tietää termi. Mikä olisi niin kuin tuhmin asia, jota sinä voisit ehdottaa tutkimusalas muuttamiseksi tai käytäntöjen tai mikä olisi semmoinen, joka aiheuttaisi eniten kiukkua, kun se tuhoisi näitä luutuneita rakenteita? Mikä olisi sellainen niin kuin törkeä? Missä olisi niin kuin kenkää todennäköisesti? Vaikka THL:ltä tai muualta. Tuolla on joku. Mä oon tehnyt. Se on se lähetys toi. Etäihmisille tarvitsee. Joo, päivä. Mä oon tehnyt... Se on pää. Mä oon tehnyt tiukan jutun. Mä oon eri mieltä, että niin tutkimustiimissä meni homman oikeuteen. Ja se aiheutui varmasti kiukkua. Disruptio in action. mikä olisi semmoinen niin kuin juttu, mikä on sellainen asia, joka niin kuin joka päivä vituttaa? Tai mikä on sellainen niin kuin törkeä ehdotus, minkä voisi heittää? TA:aan liittyen. Tuli. Ja toi... Onks tää vaan? Ei. No niin. Toi, mitä me tehdään, niin se on lähtenyt tällaisesta ajatuksista. Eli kun me alettiin tekemään, niin se, että me julkaistaan se, se on niinku tiedemaailmassa se, että me julkaistaan se jossain blogissa ja avataan se tolleen, että kuka tahansa voi tulla mukaan ja tälleen. Niin se on vähän tämän tyylinen ja se niinku kumpus kyllä niinku sellaisesta tavallaan ahdistuksesta siitä, että miten ne asiat menevät. Ehkä jos mä oon ymmärtänyt oikein, siis olen tässä niinku tällainen yleisgeneralisti liikemies, hörhö. Niin kuin, et esimerkiksi, et voisiko sitä haastaa just sitä, että tehdään niitä julkaisuja ja sitten ne laitetaan jonnekin ja sitten sieltä sitten, että jotkut kommentoi tai ei. Musta kiinnostava termi on joku tietokide, joka on vähän niin kuin, että jonkun tutkimuskysymyksen ympärille vaan kaikki. Vähän niin kuin tekin teette, että kaikki niin kuin kommentoi, mutta sitten siinä ei saa niitä pisteitä, eikö niin? Sä et saa niitä kreduja, joilla susta tulee niin kuin, jos se systeemi onkin niin kuin väärässä. Joo, se on just se, mitä me koitetaan haastaa. Eli me koitetaan tavallaan näyttää, että me saadaan paljon enemmän asioita aikaiseksi, kun me ei välitä, että me unohdetaan se koko peli tavallaan. Et me vaan tehdään silleen, että miten me saadaan niin kuin kaikista parhaita asioita aikaiseksi ja hetkeksi pistetään sivuun nämä pisteet ja muut. Mutta siitä sitten seuraa kaikki ongelmia. Mutta meillä on niinku just tällainen siellä tavallaan pohjalla. Me ei sitä välttämättä tuoda aina esille, koska me ajatellaan, että sitä me vaan tehdään ja tällainen. Just nimenomaan näin siis. Toihan on tuossa ehkä suurimpia sellaisia kulttuurillisia haasteita tuossa meidän Underwoodissa, että vaikka me tehtäisiin kuinka hieno niin kuin alusta ja interfeissi kautta SDK-ekonomisteille, jotka pystyy hakemaan mitä tahansa dataa sieltä, että miten me saataisiin siitä oikeasti sellainen niin kuin avoin ja jatkuvasti kehittyvä juttu jo menestyksen pääkysymyksen niin kuin ympärille. Niin kuin, mut voihan siellä tehdä, kyllä meille käy myös se, että jengi hakee sieltä dataa ja sitten ne löytää jotain selkeitä juttuja, miten esimerkiksi some tai tavaramerkit tai rekrytointi-ilmoitukset ja miten ne jotenkin korreloi erilaisiin yrityksen menestymiseen tai ei-menestymiseen tai muihin ja sitten tekee siitä jonkun julkaisu ja me saadaan siitä sitten malleja, joita me voidaan käyttää meidän sitten mittareiden pohjana. Mitä
Mikä oli sellaista niin kuin törkeä? Tuolla oli joku törkeä tullut asia. Jaana Laitonen, Seinän ammattikorkeakoulusta. No, mulla ei ole nyt mitään muuta törkeää mielessä, mutta mä kysyn sellaista, että onko sulta törkeästi koskaan varastettu bisnesideaa? No siis tämähän on sellainen juttu, että aina kun saa sen idean, niin sitä pitää maailman parhaana. Ja mä oon kaikki aina ideoita yleensä niin kuin piilotellut, paitsi nyt me ollaan päätetty, että tämä Underwood laitetaan niin kuin täysin avoimeksi kaikille. Koska mä en oikein usko sellaiseen, että jos niin kuin saa idea ja sitten hautoo sitä tosi kauan, koska silloin niin kuin tukkii kaikki muutkin ideat, mitkä tulee. Ja kyllä se, niin kuin, jos joku pöllii jonkun idean, se ei kuitenkaan pölli sitä visioa ja innostusta ja se tietää koko ajan niin kuin tekevänsä pöllityllä idealla jotain. Kyllä mä uskon. Ja sit jos on joku juttu, niin sit siellä pitää olla kuitenkin siitä mitä kertoo, niin pitää olla vielä pidemmällä omissa ajatuksissa, jolloin on aina edellä sitä varastajaa. Ja, mä, niin kuin, ja näitähän on tosi paljon tällaisia, varsinkin startup-maailmaan liittyen, että on paljon näitä tyyppejä, että joo, että tämähän oli mun idea, että mä haluaisin tosta 10% tosta tuotosta, kun olen baarissa istunut kaverin kanssa. Ja sitten heitetty jotain vaan sitä sun tätä. No sit mun mielestä pitää sitten silloin myös, jos firma menee niin kuin vaikka konkkaan, niin kattaa 10% niistä tappioista. Jos se on kerran sen idea. Mä en usko siihen, mä uskon enemmän tähän niin kuin täyteen niin kuin vaan höpisee kaikki, kun ei kuitenkaan itse ehdi tekemään paljon mitään. No, vielä tähän sitten jatkokysymys. Voinko pelkkää ideaa myydä? Että jos mä nyt olisin vaan, mulla olisi idea, mä oikeasti onkin. Mutta jos mä haluan pyöritellä sitä PDF-ää vaan siellä päivätöissä, niin haluaisin vaan myydä sen idean, niin onnistuuko se? Niin silleen, että sit samaan aikaan sä niinku hakisit sen ison massin sit sieltä, kun sä kuitenkin saisit sit sitä kuukausin palkkaa ja sä et niinku uhraisi mitään. Nykyään ei hirveästi enää sellainen toimi, että ideolla ei ole sinänsä merkitystä, niitä ei rahoiteta. Varsinkaan jos sulla ei ole jotain selkeää tiimiä, joka on valmis sitoutumaan siihen täysin kokopäiväisesti ja tekee sitä. Joka on sit niinku myös uskottava, että tässä niinku se että sä saat joku rahoituksen, vaikka se olisi ihan siemenraha, niin kyllä siihen tarvii sit jo niinku oikeasti olla panostanut. Et siitä on jonkunlainen prototyyppi, jonkunlainen ajatus, jonkunlainen, että se on niinku viety pidemmälle, jollain tavalla asiakkaiden kanssa puhuttu. Ja sitten myös se, että kaikki ne ihmiset, jotka siinä on, ne ydintyypit, se voi olla vaikka 2 ihmistä tai 3 tai 4 tai 5, on valmiita sitoutumaan siihen. Ei kukaan halua antaa rahaa siihen, että niin kuin jotkut silleen vaan niin kuin vasurilla tekee jotain. Mä kysyisin vielä tuohon ihan käytännössä, kuinka paljon startup-rahoitusmeiningit pyörii patentoitujen ideoiden ympärillä, koska sehän aika konkreettisesti osuu tähän avoimen tieteen teemaan, että jos haluaa jotain julkaista ja sitten myöhemmin tulisikin se mielipide, että hemmetti, kun en tullut patentoineeksi tätä. Mä oon itsekin joskus yhden firman niin kuin, ajanut niin kuin, talousvaikeuksia säätämällä patenttia. Koska niin meillä oli sellainen mahtava idea ja sitten me alettiin niin kuin, hakea sitä patenttia. Ja sitten me ajateltiin, että tämä on niin kuin, tosi hieno juttu, että me ollaan laitettu patenttihakemukset sisään. Ja sitten taas niin kuin, monet sijoittajat sanoivat, että ai tosi hieno juttu, että mä sijoitan sitten, kun se on se patentti mennyt läpi. Sitten, niin kuin, että, no silloin se on paljon kalliimpi, että eikö tämä on niin kuin, hyvä, että me yritetään suojata sitä. Se on myös tosi hidas reitti. Ja sitten me usein puhutaan, että puhutaan tästä menetelmäpatenteista, jotka on sitten taas, niin, ne on aika helppo kiertää. Varmasti toimii jossain lääketeollisuudessa tällaisessa ja niin kun se riippuu tietysti siitä alasta, missä se on, mutta nykyään patentointi, sitä ei pidetä sellaisena niin kun ykkösjuttuna ja sitä ei esimerkiksi sijoittajatkaan hirveästi niin kun vaadi, vaan ennemminkin se, että on kova tiimi, jolla on hyvä näkemys ja osaaminen ja se pystyy toteuttamaan jonkun asian ennen kaikkia muita. Ja sitten kertoo siitä nopeasti ja silloin saavuttaa jonkunlaisen niin mielipidejohtajuuden jossain kapealla niche-alueella. Onko täällä vielä törkeyksiä tai muita kysymyksiä? No mä vähän kommentoisin toi. Mä siis itse tulen maailmasta, jossa paljon pyöritetään asioita hankkeilla ja mä itse innoin hankkeita ihan suunnattomasti. Nimenomaan sellaisia hankkeita, mitkä eivät johda mihinkään pysyviin lopputuloksiin. Joskus jonkun hankkeen hyvä tulos voi olla se, että juu, tätä ei kannata todellakaan tehdä näin.
Et sekin voi olla hyvä tulos, mutta tota, niin se on vaan karu totuus, että jos sä pyörit tutkimusmaailmassa, niin se mistä sä voit hakea rahoja, niin hirveän useinhan sä haet hankerahoja. Ja joihinkin asioihin se totta kai niinku, pitääkin olla sellaista rahaa, mutta itse ihan allekirjoitan noita vähän mitä sä tuolla heittelit siinä mielessä, että mä oon varmaan tämmönen startup-henkinen henkilö, että mut mäkin ihan mietin tota just tämmöistä patentoimista ja omistusoikeuksia ja muita, että just tätä, että jos sulla on joku oikein helkkari hyvä idea, no okei, mekin on luotu ihan järkyttävän suuri koulutuskokonaisuus itse asiassa, joka sitten levitetään AMKeihin ja näin poispäin. Ja miettimään, että joo, kyllä siitä ne rahat menee sitten niinku meidän isänille tai niiden tahojen, jotka on siinä konsortiossa mukana, että joskus jos olisi ollut kaukaa viisa, niin perhänä se olisi pitänyt luota ihan vaan näiden tekijöiden kesken ja sitten myydä. Niin, se on, mutta silloin se vaatii erilaista asennetta, että sitten pitää oikeasti ottaa se myös riski, jos haluaa siitä sitä rahaa. Jolloin sit, siinä vaiheessa, kun alkaa tuollaista kehittää, niin se on helppo kehittää jonkun niin kuin organisaation alla ja saada kuukausipalkkaa. Mutta sitten kaikki on vapaita hyppäämään pois siitä orvanpyörästä. Ja sitten siinä, tai on sanottu, että startup-yrittäminen on sitä, että hyppää kalliokielkeeltä alas ja sitten matkalla maahan niin yrittää keksiä, miten on laskuvarjoja. Se on totta. Noin. Yksi mikä on myös sellainen, mikä varmaan liittyy myös ymmärtääkseni niin kuin tiedon maailmaan vahvasti on tämä, että startup-rahoituksia on joku niin kuin, mä en ikinä ymmärtänyt, että joku Sitra tekee jotain, että virkamiehet päättää jonkun tietyn hankkeen, jonkun painopistealueen. Kukaan ei ole ikinä perustanut yhtään menestyvää firmaa silleen, että se on katsonut jonkun niin kuin Sitran niin kuin ohjelman ja nyt tehdään tähän näin joku tällainen hankeyritys. Ja se on mitään järkeä. Sillä niin kuin, että yhtäkkiä näin niin kuin rahoitukset määrää sitä, että mitä firmat tekee tai mitä tutkijat tekee. Koska siinä pitäisi olla silleen, että se pitäisi lähteä niin kuin siitä, että mistä itse on kiinnostunut, innostunut, kaivaa sieltä se juttu. Mutta hirveän usein moni törmää siihen, että sitä rahoitusta ei löydä, koska siihen ei satu ole jotain virkamiesten kehittämää niin kuin painopistealuetta, whatever. Eli rahoitus uusiksi kanssa. Mulla oli yksi oma kysymys liittyen siihen, kun sä mainitsit tänne, että asiakastieto on sijoittanut teidän firmaan, niin tämä maailman mullistamistahan tietysti isot firmat joskus myös pyrkii suojelemaan sillä, että voi ostaa pois kaikki mahdolliset yrittäjät, jotka sillä kentällä on, ettei vaan sitä disruptiota pääsisi vahingossa syntymään. Niin onko tämmöinen riski olemassa teidän tapauksessa? Sen takia meidän neuvottelut kesti vähän kauemmin, koska me haluttiin varmistaa, että siinä sopimuksessa ei ole sellaisia. Koska siis totta kai, siis meillä on ihana suhde niiden kanssa ja me tullaan saamaan niiltä paljon, koska on vähän vaikea lähteä niinku hyökkäämään jotain alaa vastaan, jota ei oikein tunne. Ja niillä on kuitenkin yli 100 vuoden kokemus tästä niinku perinteisemmästä luotto- ja yritystietobisneksestä. Se on niinku ihana mätsi, mutta se pitää tietysti huomioida myös se. Mutta kyllähän ne sen takia sijoitti meihin, että ne pääsi siihen ikään kuin tulevaisuuden tiimiin ja katsoi, että onnistuuko ne ja saadaanko me jotain sellaista aikaiseksi. Että onhan se aina parempi niin kuin disruptoida oma niin kuin itsensä kuin antaa muiden tehdä se. Ja tässä oli se yrityssijoitus ehkä näin. Tämä itsensä disruptoiminen, niin sillehän on niin kuin keksitty termikin, tällainen disturbointi. Ehkäpä me mennään nyt tuota lounaalle tämän disturbointikommentin saattelemana ja nettiyleisölle kanssa. Eli yhden aikaa jatketaan täällä sitten.